Oikein hyvää päivää taas kaikille. Tämä video on kuvattu tuolta Viemärin kaivonvaihtotyömaalta. Tällä kertaa mulla oli konneena tämmönen 8 tonnin kopeelko. Joo, me sulatettiin tuo kaivoympärystä etukäteen sähköisillä sulatusarkuilla. Tämä oli helppo päästä sitten kaivomaan. Saattiin semmonen työtilaus, että pitääkö vaihtaa tuo kaivo, että se tuo viemäri tahto tukkeutua tuohon kaivokohalle. Ja tuli kolmesta eri talosta no viemäriveet tuon kaivon kautta. Ja se kaivo oli jotenkin vinksallaan sieltä haarakohasta, niin tahto tukkeutua, niin käytiin sitten vaihtaa uusi nykyaikainen muovikaivo siihen tuohon paikalle. Joo, tuossa oli sen verran kylmät ilmat tuossa, niin jätettiin yöajaksi tuo pressu tuon kaivannon yli ja sitten jätettiin puhali tuonne kuoppaan. Ei pääse mikään paikka jäätymään sitten yöaikana. Sitten laittelin vähän painoksi tuota maahan. Hyvin se pysyy sulana tuo kaivanto tuolla yöajan. Me saattiin tuosta vanhasta kaivosta nuo putket poikki. Ja sitten sai nostettua tuo itse ongelmapaikan pois. Sitten kai se oli aika alkaa rakentaa uutta, eli mä laitoin mursketta tuonne pohjalle. Ja sitten he tietenkin lätkättiin sitten vielä kiinni tuo mursu. No tuossa sitten saatiin jo tuo kaivo paikalleen. Tuossa mulla kävi kauha noihin vesijohtoihin tuossa. Siihen tuli pintanaarmut. Ja sitten korjattiin tuolla asianmukaisesti kuntoon, että ei jäänyt sitten kummittelemaan mitään mielen päälle eikä mihinkään muuallekaan. Nyt alkaisi olleen sitä vaalea, että saisi alkaa peittää tämä umpe. Ja nyt se viemäri toimii kuin junan vessa. Ja tuo viemäri purkaa nyt tänne niin kuin koneeseen päin. Ja kolmesta eri paikasta tulee tuon kaivon kautta nuo veet. Mulla
mulla oli kartturi mukana tuossa, niin se näytti aina ajo-ohjeita tuonne, mihin ei itse nähnyt tuonne kuluman taakse. Tuossakin oli sen verran ahtaa nuo paikat, niin en alkanut ottaa montaa eri materiaalia tuonne työmaalle. Niin melkeinpä kokonaan teki tuolla murskeella sitten tuon täyttöhomma. Tämä kopelkokin on ihan hyvä tämmöisiin pienempiin hommiin, niin ihan hyvä kone se on. Ei se voi ihan verrata hydrauliikkaa niinku Volvon kanssa. Kyllä ne niinku ihan eri työkoneita on, mutta kyllä tälläkin pystyy niinku hommat hoitamaan. Tuo kaivon vasen puoli oli asfalttialuetta, niin siihen piti jättää tuommoinen kohta, että tulee tuo murske, saa sitten asfaltti laitettua myöhemmin siihen. Ja tuo kaivon oikea puoli oli vähän niin kuin viheraluetta, niin siihen kaivoi tuolta kasapohjalta semmoista sullaa maata, niin sai muotoitua sen tuohon. Sitten lopuksi otin tuohon pikkukuorman 032 vielä lisää. Niin sai tehdä tuon pinnan sitten tuohon. Sitten laitoin tuohon samaan autoon nuo ylimääräiset maa-ainekset tuosta. Ja siivosin kaikki nuo töryt pois. Tuossa on aina mukava, kun saa siivota omat sotkut ja viimeistellä työmaa ja laittaa homma niin sanotusti pakeen. Joo, siinäpä on nyt homma valmiina.
Kiitoksia, kun kahtoit tänne näinkin pitkälle. Laita kommenttia, mitä tykkäsit tästä videosta. Ja muista painaa tuota yläpöykkunappia. Ja sitten jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin laitahan kanavatilaukseen, niin laitetaan jatkossakin tämmösiä erinäköisiä videoita erinäköisiltä savotoilta, niin palataan ensi kerralla asiaan.